Hi, I'm Julius Koivistoinen. Welcome to my Datalight International Competition entry. Okay, so this is an exciting one. Having worked with Datalight products before, I knew right from the get-go they're a good choice for anything theatrical or creative detail lighting. As a cinematographer, for me, lighting is the most important aspect of filmmaking, after, of course, the obvious ones, everything camera-related and the story. So in this video, I'm going to share with you my processes, planning and lighting this project we shot for health coach Mara Midistvar. Let's jump in. We started shooting in a health food store, which was an interesting location. My goal there was to harness the ambient light of the space and add my own touch with the data lights. Do note that the store was open while we shot there, which demanded for us to work as discreetly as possible. For this, the small size of data lights was crucial. So, the lighting setup consisted of basically three steps. First, the backlight, which was set to quite low since the store's own lighting acted like one already. Then the soft light, acting as the key. This one was placed just right out of the right corner of the image, so I got to use all of the light's power output I had available. Luckily, I had enough space to get the soft light positioned in a slight angle. This was so that the light had much more character to it and wasn't creating a very naked look, like it would have done if it had been right next to the camera. Last step was to cut the distracting light out of the store's own lights, which casted unwanted shadows on my talent. This I wasn't really prepared for, so I had to create my own solution by attaching a black pouch on top of one of my light stands and used that as a flag. For the close-ups, I turned the backlight off and just brought the soft light closer. Next location, the kitchen. Here my goal was to create a balanced shot with visible outdoor scene in the background and have a nice looking soft skin on the talent. Believe it or not, this was actually the hardest shot of all to get right. I had to use all of my available data lights to get all the oomph I could get to compete with the brightness outside. Initially I thought the soft lights would have been enough, but at just 300 watts in tungsten, that was far from it. So I added the three spotlights, that's another 450 watts in total, and shot them through a silk to have them wrap around her face and prevent any hard shadows or reflections appearing on the skin. This all resulted in a quite pleasing shape in her eyes too, which didn't look like just a single rectangle coming from a softbox or anything like that. Much more organic and fitting to the style we were after. One of the challenges on this shot was of course the big windows in the background and reflections created by all the lighting I had set up. Solution for this was hard to find, and I had a few ideas which didn't quite do it first. I considered using flags or hiding those parts of the windows with curtains, but the one option I ended up using was simply positioning the lights as tightly as possible, and I hid the reflections behind my talent instead. The recip part was a lot easier since the windows were not visible anymore. We turned our shooting angle 90 degrees so the light coming from outside was acting as the fill now, and with the soft lights I tried to light the scene so that I could cover as many angles as possible without moving the lights. For close-ups shot in high frame rates, I added two of the spots, one lighting the subject and another for the background. The Halloween scene was a fun one to light and pretty simple too. One soft light lit the foreground, another the background, and the reveal was done powering one of the spotlight aimed at Maria. This project was shot entirely in just one day, so efficiency was the key. I knew all of these other fictional scenes were going to be pretty similar to each other, so here was a good opportunity to use Datalight's colored projection filters, and by that got the separation I wanted between the different moods. Here the lighting was done by booming one soft light overhead, and that acted as the key light. After that, all I wanted was a slight separation, which I did using the other lights. The second soft light was used in close-ups underneath to act as a fill and to have a nice reflection in the eyes. Like I do. To not make this video any longer, my summary is this. Data lights. Based on this and my previous experiences with these spot and small soft lights are great tools for many different kinds of productions. Whether you're just starting out on music videos or corporates or a team of seasoned professionals, I think Datalights are pretty good. They're reliable, are built to last, and most importantly,
The light they produce is pleasing to work with. And I'm sure they open many storytelling doors in capable hands, just as they did for me while working on this project. Okay, that's it. I hope this was helpful. Thanks for watching. Moi, mä oon Marja. Tänään käsitelläänkin ihanaa aihetta. Sukellamme raakakaakaon salaiseen maailmaan ja tehdään itse raakasuklaata. Trooppisessa Amerikassa kasvavan kaakaopuun hedelmän siemen, raakakaakao, on planeettamme antioksidanttipitoisin ruoka-aine. Kaakaopuun hedelmästä saadaan seuraavia asioita. Kaakaopapuja, joissa on vielä kuoret. Kun ne halkaistaan, niin niiden sisältä löytyy kaakaorouhetta, jota myydään myös erikseen. Näistä kaakaopavuista ja rouheista voidaan jauhaa kaakaojauhetta. Ja täältä löytyy vielä kaakaovoi, eli se rasva, joka on erotettu näistä kuivista aineista. Raakasuklaan valmistamisen lisäksi raakakaakaojauhetta ja rouhetta voi käyttää myös esimerkiksi smoothien tai myslin seassa. Siinä olikin lyhyesti mainittuna raakasuklaan tärkeimmät ainesosat. Nyt meillä on raaka-aineet kasassa. Perehdytäänpä vielä tarkemmin siihen, mistä tässä on kyse. Raaka kaakao on aivan eri luokkaa tavalliseen suklaaseen verrattuna, sillä sitä ei ole koskaan kuumennettu yli 45 asteen. Sen ansiosta kaikki kaakaon ravinteet, kuten vitamiinit ja ensyymit, ovat säilyneet. Raaka kaakaohon ei myöskään ole lisätty mitään huonoja ainesosia. Tavallista suklaata sen sijaan on kuumennettu korkeissa lämpötiloissa, ja sen lisäksi siihen on lisätty yleensä sokeria, maitojauhetta, lisäaineita, haitallisia rasvoja ja soijalesitiiniä, joka on valmistettu geenimanipuloidusta soijasta. Eli tavallisen suklaan terveyshyödyt jäävät aika olemattomiksi. Raakasuklaata on parasta tehdä itse, jotta saat siitä juuri sellaista, mistä pidät, oli se sitten makeampaa tai vahvemman makuista. On myös ihana leikitellä eri makuyhdistelmillä eri aikoina. Entä mistä tämä mysteerinen herkku on ylipäätään lähtöisin? Kaakaolla on pitkä historia, eikä kaakaota turhaan kutsuta jumalten ruuaksi. Jo Maya-intiaanit käyttivät kaakaota chililähystetyn lämpimän juoman muodossa, nautintoaineena ja lääkkeenä. Kaakaota arvostettiin hyvin paljon, ja kaakaopapuja uhrattiin myös jumalille. Kaakaopapuja käytettiin jopa maksuvälineenä 1000 vuoden ajan. Kaakaopavut muodostuivat Etelä-Amerikan arvokkaimmaksi kauppatavaraksi, ja ne olivat harvoille valittua ylellisyyttä. Espanjalaiset ja portugalilaiset toivat kaakaon Eurooppaan, ja kaakaon maailman valloitus sai alkunsa. Hollantilainen Van Houten keksi yhdistää kaakaojauheen, sokerin ja kaakaovoin, ja näin syntyi ensimmäinen suklaa. Suklaasta tulikin menestys, jonka tarina jatkuu tänä päivänäkin. Suklaa on myös tonttujen suosima lahja kilteille lapsille, ja jopa vampyyrit rakastavat vetää suklaaöverit ainaisen veren litkimisen sijaan. Raaka kaakao parantaa sydämen ja verisuonten hyvinvointia, rakentaa vahvoja luita, on luonnollinen afrodisiakki, kohottaa mielialaa ja energiatasoja, ja sen jopa väitetään lisäävän pitkäikäisyyttä. Semmoinen vinkki vielä, että raakasuklaaseen on myös helppo lisätä herkullisia superfoodeja, jotka ovat siis poikkeuksellisen ravinnetiheää ruokaa, sisältäen valtavasti muun muassa vitamiineja, antioksidantteja, kivennäisaineita, aminohappoja ja hyviä rasvoja. Suomen metsistäkin löytyy huikeita superfoodeja, kuten marjoja ja villiyrttejä. Heräsikö jo suklaan himo? Siirrytään seuraavaksi reseptin pariin. Raakasuklaan tekoa varten tarvitset seuraavat asiat. 2 erikokoista kulhoa ja lusikan suklaaseoksen sekoittamista varten, silikonisia suklaamuotteja, leikkuulaudan ja hyvän veitsen kaakaovoin leikkaamiseen. Raakasuklaan raaka-aineeksi tarvitset 80 grammaa kaakaovoita, 4 ruokalusikallista raakakaakaojauhetta, halutessasi voit korvata kaakaojauheen karopjauheella, 4 ruokalusikallista kookosöljyä, makeutukseksi 2 ruokalusikallista juoksevaa hunajaa ja makujen esille tuomiseksi ripaus ruususuolaa. Lisätäytteitä ja mausteita voit lisätä maun mukaan. Suklaan sekaan sopivat hyvin esimerkiksi mustaherukat,
goji-marjat, inka-marjat ja cashew-pähkinät, kaakaorouhe, aito vaniljajauhe, appelsiinikukkavesi, lakritsijuurijauhe, kajannepippuri, lukuma, spiruliina, marjajauhe, kardemumma ja hampunsiemenrouhe. Ja näin se tehdään. Mittaa 80 grammaa kaakaovoita ja leikkaa kaakaovoi pieniksi paloiksi. Mitä pienempiä palat ovat, sitä parempi, sillä sitä nopeammin ne sulavat vesihauteessa. Vesihaude syntyy näin. Laita kaakaovoi kulho isomman kulhon sisään ja lisää isompaan kulhoon kuumaa vettä. Sekoita, jotta kaakaovoin palaset sulavat nopeammin. Lisää kaakaovoin sekaan noin 4 ruokalusikallista kookosöljyä ja jatka sekoittamista, kunnes pienimmätkin kaakaovoin palaset ovat sekoittuneet ja seos on tasaista. Lisää rasvojen sekaan noin 4 ruokalusikallista raakakaakaojauhetta ja sekoita. Lisää sitten makeutus. Hyviä makeuttajia ovat esimerkiksi lukumajauhe ja juokseva hunaja. Juuri sinulle sopivan makeutusmäärän löydät maistelemalla seosta tekovaiheessa. Sekoita hyvin ja lisää joukkoon ripaus ruususuolaa. Nyt raakasuklaan perusainekset ovat kasassa ja voit maistaa seosta. Seuraavaksi voit lisätä seokseen muita haluamiasi jauheita ja mausteita. Itse päätin sekoittaa tällä kertaa joukkoon aitoa vaniljajauhetta ja kotimaisista marjoista tehtyä jauhetta. Sekoita valitsemasi jauheet seokseen ja maista. Lisää tarvittaessa jotain maustetta, makeutusta tai muuta raaka-ainetta. Kun olet tyytyväinen makuun, on aika kaataa seos muotteihin. Kiinteitä raaka-aineita, kuten pähkinöitä ja kokonaisia marjoja, ei kannata lisätä seoskulhoon, vaan kätevämpi on laittaa ne suoraan muotteihin. Voit laittaa pähkinät ja marjat joko ennen suklaaseosta muotteihin, tai vaihtoehtoisesti voit laittaa ensin suklaaseoksen ja vasta sitten kiinteät raaka-aineet. Tässä vaiheessa on kätevä tapa lisätä erilaisia mausteita, esimerkiksi puutikulla sekoittain. Sen sijaan, että olisit maustanut suuren määrän suklaaseosta esimerkiksi kardemummalla, voit lisätä maustetta muutamiin suklaapaloihin. Muihin paloihin voit taas kokeilla vaikkapa lakritsia tai cayennea, vain mielikuvitus on rajana maustamisessa. Jos suklaan himo on erityisen kova, jäiset marjat ovat oiva tapa jähmettää suklaaseos nopeammin. Kun lopullisetkin makuvalinnat on tehty, laita suklaan muotti jähmettymään pakastimeen noin 1,5 tunniksi. Irrota muoteista suklaata lautaselle. Kannattaa irrottaa vain haluamasi määrä konvehteja ja laittaa loput pakastimeen tai jääkaappiin, sillä raakasuklaa on helposti sulavaa. Anna suklaan sulaa huoneen lämmössä hetken ajan ennen tarjoilua ja nauti sitten yllättävistä täytteistä.